vasta puolen vuoden päästä. Hän on lomaa hautajaisiin. Tervetuloa kotiin. Kuka tuo on? Sara Poikkipää tapailivat Samelin kanssa aikoinaan. Sitten Sameli tappoi sen isän. Ville Poikkipään kuoleman tutkinta avattu uudelleen. Älä huoli. En ole unohtanut meidän sopimusta. Mä jätän sukuni maat pojille perinnöksiä. Annan Saralle takaisin isänsä maat. Riitta on suunnitellut tätä pitkään. Mun selän takana se on junailut tämän poikien kanssa. Milloin Rouku aloitti tämän projektin? Kauan ennen kuin äiti kuoli. Se etti ensin vauhkona kulta esiintymään, mutta löysikin jotain muuta. Miksi et sä kertonut mulle? Mä tarvin rahaa. Ja mä tarvin Kustan. Älä käy mua vastaan. Isä, sä hävität. How about we join forces? Morjesta tulee pian huumelasti. Näytä aivan vitusti. Sootanan äpärä. Kehtaat havitella mun perintöä.